ystäviä. Sä voit olla meidän kanssa. Ja me kuvitellaan, ettei sua edes ole. Tsiikatkaa, Shopboy saa sähköiskun ankerialta, jotka syö sitten sen paistettua lihaa. Wow, Linus. Vähäks sä oot... Uno. Mä herätän sut unelmista, Dreamboy. Silmäsi vasta sängyssä, Max. Lapset tarvitsee unelmiaan. Lasten tarvitsee aikuistua. Maailmasta ja mennä planeetta Druulille. Pelejä, leikkejä, naurua, kivaa. Tulispa kaameita myrskyjä, rakeita, sadetta, lunta ja tornadoja, jotta voisin maata tässä koko huomispäivän ja uneksia Druulista.
tuleeko tarpeeksi? Tarjolla on paljon hyviä mahdollisuuksia, pitää vain etsiä. Liikenneinsinööri. Hei, siivosin kaappiani ja katso mitä löysin. Muistatko Toborin? Robotin, jota rakensit. Miksi siivosit kaappiasi? Piti löytää tällainen. Ajaaks äiti sua taas oikeisiin töihin? Kirjoittaminen on oikeata työtä. Kunhan sitä maksetaan. Max vie sinut tänään kouluun. No mitä sanot? Vieläkö tästä tulee Tobor? Ei se toimi. Mistä tiedät? Koska sä sanoit niin. Ai sanoin. Anteeksi. Ei olisi pitänyt sanoa niin. Ei mitään. Olit oikeassa. Tyhmä idea.